Yksi HL, jop, on. Yksi VL, yksi HL, jop, kaksi HL, yksi VL, ei nyt ihan yksi VL niin kaluttiin. Joo, nyt, no ei nyt ihan yksi VL, kaksi VL. Kaksi Big-Lockia, yksi HL, yksi HL, yksi HL. Mikä toi yksi tollanen on kaksi Big-Lockia, yksi VL, joo, kaksi HL, yksi VL ja tukka, joka on yksi VL. Mulla löytyipä täältä ihan kivoja juttuja, mutta mennään vaikka Laterjuun. Ei tästä oikeesti voita mitään. Munamiehet aina paikalla. No mennään sit sinne meidän takaisin. Mä en kyllä osta miten tää. Mä paskasin otuin. Aina joka päivä mä rappasin housuun. No niin, nyt kun ne kaikki on jo valmiita ja tänään nyt vähän otetaan mennään vaikka yhdessä maassa katsomassa yhden jutun. Oliko se karnivalla? Aina varmaan suksia on. 4 tiketti joo ehkä kannattais. Niin.
nyt vielä, sit kun me ollaan saanut kunnolla tikettejä, niin sitten vähän pelaillaan karnevaalissa ja niin. Ja nyt tulee kallella paljon. Me saadaan jotain aika vähän silleen, no ei me nyt sano niin paljon noin nopeasti vaan. Vai mitä? Tänne ja sitten otetaan tuolta ja sitten lähdetään taas karnivalle ja sitten taas paskattaa housuja niin. No niin ja nytten siis nyt laitetaan. No niin, otetaan uudestaan. Ja The Diamonds ja nytten taas tonne. Otetaan vaikka 2 blokkia. No niin, nyt mennään karnivalle ja pelataan. Minkä tekin tuossa karnivaalissa pelaillaan. Voitte saada elektrovinkit tai jotain sellaisia hauskoja. Ja tarvikkeita, joita te haluatte. Jos te haluatte, niin ei nyt ihan pakkoa mennä sinne, mutta te voitte mennä, jos te haluatte, niin menkää sitten. Ette ainakaan luulisin, että ette näkisi mua siellä, mutta no joo, tässä vaan sitten laitetaan nopeasti vaan, laitetaan siidit nopeasti. Laitetaan nopeasti siidit. Ja taas. Blam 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 blam. No niin, täällä taas pyöritä. No toiset on tuolla valmiita. Nyt saatiin vähän lisää. Otetaan nyt noi kaikki. No niin, otetaan kaikki. Ja tässä on mun kaveri. Teen videota ja niin ja tänään ja tossa on yksi mun kaveri, jonka mä ainakin on. Joo, toi tonaa vaan mulle. No niin, tonaa. Katsokaa kun tää jatkaa tonaa. No ihan sama. Saatiin ainakin. Ihan sama saatiin ainakin. 4 tikettiä. Ui saa, sillä on 200 ui saa. Vähän sillä on. Ja venatkaa vielä pikku hetken.
karnivali nytten. Otetaan ekaksi noin. Ja Ammervalve, niin moikataan vähän sitä, moikka! Moikka! Tai ei me nyt oikees moikata, me moikataan vaan MR-veliä. Ok, mikä sun kanavan nimi on? No jos te haluatte tietää mun kanavan nimi, niin sitten se kyllä näkyy siinä ihan lähellä. No mä kerron ainakin tuolla. Siis. Ja sitten nyt lähdetään sinne paikkaan Karnivalle. Nyt pelataan pelejä ja pidetään hauskaa. Mennään pitää hauskaa! Sori, ei me nyt ehity ihan kokonaan vedet. Munaa. Tuo ihan mahdoton välttämättä. Tai ihan tahallaan niinku. No niin. No niin. Olipa kiva, kun saatiin leppanat, ei mitään muuta jotain. Ja nytten siis, että ja sitten nytten siis, että otetaan vähän aikaa vielä. Niin siinä voitettu ja nytten mitä tulikaan, mitä mun piti sanoa, että ottakaa vielä vähän aikaa ja sori kun me otettiin pieni pausi. Älkää ihmetelkö sitä huutoa, jos te kuulitte. No. Voi. No nyt mulla on siideet varustaa sitä vaatteet. Oh my god, mä sain siis ihan oikeastaan blokin. Ne myy tolle. Olis kyllä kiva ilo mieli myydä, mutta en mä voi. Ainakaan mä en no. Okei, tossa kohdassa mä olin aika noobi, mutta vedetään ihan nopeasti tää ennen kuin tää ei. No ihan sama, lopetetaan vaikka nytten tämä video. Vaikka teki tällaisen, kun mä näytän vielä lisää videoita. Moikka!